Mielenkiintoinen, loistavia, rohkaisevia, innostava. Nikola Saareksen toimi energia-asiantuntijana tässä uudessa energia-asiantuntijapalveluyksikössä. Mä oon Arelle tullut 10 vuotta sitten kesätöihin huoltomiehen harjoittelijaksi ja sitten siitä siirtynyt Aren ensimmäisenä energiamanagerina asiantuntijapalveluiden tehtäviin. Parasta työssäni tällä hetkellä on varmasti uudet energiahankkeet ja erilaiset vastuulliset ratkaisut, mitä me tarjotaan meidän asiakkaille, ja samalla tuodaan meidän yrityksen vastuullisuutta esiin. Sitten sen lisäksi niin meidän asiakkaat saa meidän hankkeista uusia teknologioita, millä voidaan säästää energiaa. Sanoin omista kollegoista, että meillä on aika pitkä ja tiivis työyhteisö, vietetään myös vapaa-ajalla paljon keskenämme työasioiden ulkopuolella ja päästään irti työasioista, joka myös sitten taas siivittää siihen, että me töissä pärjätään yhdessä ja autetaan muita paljon paremmin, kun meillä on hyvä yhteishenki ja sitten puhalletaan yhteen hiileen työasioissa.